Olisiko? Tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin kuvista näkyy, niin ollaan saavuttu paljon toivotulle Inkoon Frisbee Golf-radalle. Ja en ole ikinä käynyt täällä ennen pelaamassa. Odotukset on todella korkealla, sillä te olette tätä paljon toivonut, tätä on moni kehunut. Ja toi kävely tuosta parkkipaikalta, niin täytyy sanoa, että aika lupaavalta näyttää. Sen kummemmitta puheitta, nopeen lämpö sit heti ykkösväylälle ja katsotaan, mitä tää Inkoon AA1-rata meille tänään tarjoaa. Nähdään ykköstiille. No niin, väylä 1, 64-metrinen par 3. Täällä on siis kaksi layoutteja mun mielestä, joista me pelataan se pro-leiska. Eli keltainen kori tässä. Mando on tossa oikealla, hirveä tuuli vasemmalta oikealle. Ja kori on tuo kallion päällä. Ja mitä mä tästä radasta vähän vakoilin etukäteen, niin paljon on kalliota ja rollien vaarat on isot, joten katsotaan miten selvitään. Kertokaa muuten tossa alla, että mikä täällä on hyvä tulos. Mulla ei ole mitään hajua, että mikä täällä on hyvä, niin laita tuohon alle kommenttina, paljon sä oot täällä pelannut. Korkeata putteriliidetystä tonne. Saadaan se kippaamaan oikealle ja katsotaan, saadaanko aloitettua birdillä tää kierros Inkoossa. Tai holarilla. Bullseye, loistava alku. Ei se nyt ihan bullseye ollut, mutta hyvä avaus joka tapauksessa. Ja tää on semmonen 3 metriä. No eikö se muuta, eikö se ole bullseye? Ehkä tää on sit just ulkopuolella. Nice. Mukava birdie aloitus korotettuun koriin ja sit lähdetään ihmettelemään, missä loput väylät sijaitsee. No, toi ei ollutkaan mun kiekko. Väylä 2, par 3, 85 metriä ja mä luulen, että tässä näkyy kaksi koria. Yksi on tuo pitkällä oikealla, mutta jos mä nyt tulkitsen ratakarttaa, niin me pelataan tonne vasemmalle. Sitä ei näy siitä, se on keltainen kori tonne ja se on vähän vasemmalla joo. Eli tästä mä luulen, että 85. Leo kolmosella joo, pieni hysse ja saa suoristaa ja sitten feidit lopussa. Näyttäisi todella hyvältä. Me sisään. Me. Metrin verran ohi. Harmiko en näy kameralle, mutta oli todella hyvä avaus. Oikein mukava avaus. Tosta se feidas just tänne. Ei ollut paljon holarihausta vajaa. Kahdella birdillä. En muista montako tällaista alkua on tässä videosarjassa ollut, mutta otetaan tää. Väylä 3. 89-metrinen par 3 ja keltaiseen koriin taas heitetään. Aika täydellisesti forelle sopiva heittää flättinä ja antaa feidata oikealle, mutta tää pikkusen ylämäkeen, niin mä en luota siihen. Mun on vaan heitettävä tällä rystyllä flättinä ja toivoo, että se pitää tonne oikealle mahdollisimman pitkään. Kun heitä liikaa tästä vasurista, ettei osu noihin puihin. Näyttäisi aika kivalta. Kikki siitä ja vähän skippaili poispäin korista, mutta varmaan aika lähellä rinkiä. Tosi hyvä avaus. Joo, tää tuli tähän noin 5 metriä suurin piirtein. Oikein hyvä avaus. Nyt olisi tarjolla, onks tää se turkey-aloitus niin sanotusti, 3x3. Ja vissi ikinä tällä videosarjalla näin tehty. Nyt tehtiin. Just pysy sisällä. Vähän parempi jota uploadit sieltä. Kiitos. 3x3 väylää. Inko on paras rata, mitä Suomessa löytyy. Väylä 4. 136-metrinen par 4. Tuossa on mandopuu ilmeisesti vasemmalla. Kierretään siitä oikealta ja sitten jyrkästi vasemmalle pitkälle. Tosi haastavan näköinen heitto. Ja luulen vaan, että driveri niin kovaa kuin lähtee hyssessä, tosi ylivakaa, että päästään poraa tonne mahdollisimman pitkälle vasuriin. Katsotaan, missä sitten korjaa, ei tosiaan mäkään en tiedä missä se on, niin
jossain tuolla. Heitetään sinne kova. Vähän väärä reitti, mutta suunta oikein. Hyvä heitto, mutta missä siitä on sektori vähän? No, kävi tuuri. Ollaan siellä väylällä. Ei valitettavasti pelata tuohon siniseen koriin, vaan tuohon pitkällä olevaan keltaiseen. Ja täältä on aika pahat paikat. Täällä on joku linja oikealta. Joo, mä luulen, että se me joudutaan ottaa. Joo, ei tänne pääse muutenkaan. Tästä vaan piikkihysse. Vähän tarvii kyllä tuuria, että se ei osu mihinkään noihin puihin tuo korkealla, mutta ainoa keino päästä korille. Hyvin lähti. Älä osu siihen. Anteeksi, kun huusin noin kova. Se olisi ollut tosi hyvä, mutta johonkin viimeiseen oksaan tuohon mäntyyn. No, nyt on aika paha paikka. Matka ei ole nyt hirveän pitkä onneksi, mutta puita on edessä. Tää on joku 25 metriä ehkä tonne korille. Huono lääri. Nyt on vähän pitkä putti. Tarjolla paari. Semmonen 7 metriä jäi tähän vielä tehtävää. Katsotaan, saadaanko pidetty puhdas peli vielä elossa. Vau. Wow. Hyvä paariseivi. Siinä ja siinä oliko yliastuttu. Mä vähän joudun ottaa askeleen sivuun, mutta sanotaan, että tää on mun kanavani. Mä lasken tän paariksi tällä kertaa. Väylä 5, 71 metrinen, par 3. Keltainen yläpanta näkyy tuolla. Ja nyt täytyy sanoa, että mä en näe tässä mitään ihan hirveän selkeää linjaa tonne korille. Joo, on tässä jotain, mutta tuossa on metrin kokoinen gäppi, että siitäkö niinku tässä pitäisi heittää. Oikealla hysselinja. Heitäks mä sen siitä? Heitä joo. Eli tosta oikealta, mutta hyssessä niin, että vähän suoristaa. Mä luulen, että siellä on isoin tila. Ei. Vähän lipsahti liikaa oikealle. Jäi nyt ihan safeen paikkaan, mutta vähän jäi liikaa näppeisiin kiinni ja ei päästy kovin paljon eteenpäin. Puita on edessä. Matkaa ei ole kuin 30 metriä, mutta. Milläs me tonne päästään? Vähän parempi tää foreneppi. Se oli aika hyvä. On siinä vähän putattavaa, mutta ihan hyvä. Hyvä lähäri. Ei täältä onneksi hirveän paljon jäänyt. 3,5 metriä. Täytyy myöntää, että vähän tässä meinaa puhalluttaa. Tosiaan toi Karjaan rata pelattiin tuossa aamupäivästä. Ja ei tää mikään hirveän fyysinen taida olla tää inko, mutta kyllä tää alkaa vähän jaloista tuntua. Väylä 6, 97 metrinen par 3. Keltainen panta näkyy tuolla. Nyt täytyy myöntää, että on todella uniikki väylä. Hirveäseen alamäkeen, mutta sitten tää autti tässä oikealla korin vieressä, niin tekee sen, että sä et voi vaan summanmutikas heittää tonne jotain. Et se ei saa liikaa kipata. Ja itse asiassa tuo korin vasemmalla puolellakin on autti. Tosi mielenkiintoinen. Ja mä en tiedä oikein mitä tässä heitetään, niin mä heitän täällä mun tosi alivakaalla putterilla tosi isoon hysseen. Se kyllä kääntyy, mutta toivottavasti se ei käynyt liikaa. Kohta se selvi. En tiedä mitä, yhtään mitä tulee tapahtumaan. Toho vasempaa yläkulmaa ja sit feidiä. Näyttäisi ihan ok heitolta. Hei, se jäi sinne. Olisiko joku 5-6 metri putilla? Tosi hyvä. Joo, tosi hyvä avaus tähän puutaan. Kävi kyllä hirveä tuuri, ettei rollannu, vaikka tää mäki on näin jyrkkä. Ja kummalta puolelta me otetaan tää? Tästä. Tää on joku 4 metriä, mutta vähän tää asento ei niin ortodoksinen. Katsotaan, miten saadaan aikaiseksi.
Ei, mitä mä teen? Tää oli ihan joku. Jos kyllä nyt testataan, onko tää toinen asento vähän parempi. Voi harmi. No. Bogey free jatkuu. Se on kuitenkin positiivista. Mä vähän ilmeilen tolla, niin mä saan klipattua siitä semmosse. Se näyttää tyhmältä, mut. Mr. Beast on sanonut, että sillä on selkeä ero analytiikassa, jos hymyilee thumbnailissa. Joo, väylä 7, 60 metrinen par 3, aika magee. Tässä tänne kiva lampi, mihin nyt todennäköisesti ei jouduta, ellei ihan puppeloida tätä heittoa. Ja tiellä on oikea OB, en usko, että tulee peliin, niin mä luulen, että tää kuulee ihan justiisen hysse vaan tosta oikealta. Olisiko? Ei se ihan hirveän kaukaa ohi mennyt, se jäi siihen bullseihin, mutta hyvä haku oli. Uhu. Tässä oli hakua. Tää tuli tähän 3,2 metriin suurin piirtein. Noin. Birdie siitä. Loistava. Upea rata muuten. Väylä 8, 180 metrinen par 4. Tuolla näkyy mandopuu. Siitä lähdetään sit vasemmalle aika pitkälle. Ja tosi haastava olonen, koska se on niin jyrkkä toi käännös ja noi takana olevat puut tulee vastaan niin nopsaa, että tästä vaikea saada metrejä haukattua. Niin hysse, joka vähän nousee pystyyn. Ja mä ei mitään haju, missä toi kori on tuolla, mutta mä luulen, että se selvinnee ihan kohta, kun päästään toivon mukaan pitkälle tästä tiiltä. Ehkä vähän suoristi liikaa. Joo. No, se oli aika nuhainen heittokin, mutta mä nyt luulen, että tosta pääsee varmaan ihan kivasti kuitenkin lähestyy koria. Pikkusen pilkistää tota valkoinen lippu siellä ja vähän tää tuli jo liian suoraksi, mutta täällä on kyllä ihan reitti. Reitti kyllä korille. Voi vielä birdin pelata, mutta mikä hirveen helppo heitto ei ole kyllä luvassa. Älä osu siihen. Vähän se feidaa poispäin korista, mut no on siinä vielä mahkupaariin. Se on varmaan 10 putilla suurin piirtein. Oli vähän optimistinen arvio tosta 10 metri putista, nimittäin tästä on matkaa 20 metriä. Liian korkea. Metrin matalampi se olisi mennyt. Ei voi mitään. Ensimmäinen bogi tuloillaan. Väylä 9, 68 metrinen par 3. Koria ei näy, se on tuolla. Tästä näkyy, ei ole kovin pitkällä. Tästä voi heittää ihan suoraan, se on vähän haastavampi heitto. Sitten tässä on mun nähdäkseni pari hysselinjaakin. Ja nyt mä arvon, että kumpi hysse. Tämmönen tästä aikaisin vai sitten tuolta leveeltä. Miksi mä teen itselleni näin? Tossa ei ole mitään hyvää tossa heitossa. Suhteellisen yksinkertaisesta väylästä tehtiin nyt tosi hankala itselle. Näyttää hyvältä. Jep. No, ihan hyvä. Hyvä skrämple siitä, vaikka oli aivan surkea avaus. Tähän jäi semmonen 7-8 metriä korotettua koria. Aika ikävä tommonen pieni pudotus tosta taustalla, että mielellään laittais sisään. Hyvä seivi, hyvä par seivi. Ei lähtenyt laukalle niinku Karjaalla siellä. Nämä bogit vähän kasaantumat. Ja hyvältä näyttää toistaiseksi. Sanoinko mä jo, että tää on ihan sairaan hieno rata.
Väylä 10, 88 metrinen par 3. Tosi vaikean näköinen. Tässä on piirretty, että olisi vasemmalta oikealta reitti, mutta mä en tiedä, mistä täältä oikealta pääsee korille. Anyways, ylämäkeä ja sitten aika leittinä pitäisi päästä oikealle. Ja tosi vaikea saada joku kääntymään rystyllä. Fore on tässä varmaan aika hyvä. Ei ole kyllä lasten katsottavaa toi meikä fore. Aika huonosti. Tästä on joku 40 metriä ehkä korille. Pieni bäri neppi tosta puiden välistä ja kohti koria. Se on tosi hyvä. Se on nostolla. Tässä me ollaan? Ollaan me kolme alla. Vieläkö jaksaisi painaa puolikkaan, niin selvitään kunnialla. Väylä 11, 140 metrinen par 4. Tuolla näkyy mandobuu, olisiko sinne joku 60 metriä ehkä matkaa. Ja sit tosi jyrkkä käännös oikealle. Ja no tästä näkyy korin kameraa, ei varmasti näy, mutta tosi paha heitto. Tää on varmaan semmonen, että tässä fiksu ihminen pelaisi jonkun seifi foren vaan tohon mando oikealle, eikö vasemmalla puolelle ja sitten joku lähäri, mutta. Mä luulen, että se on ihan sama, yritetäänkö mä forea seifillä vai heittää driveria täysillä, niin lopputulos on todennäköisesti tällä rystyheitolla parempi, en tiedä. Tohon vasempaan reunaan hysse ja sit antaa sen flipata tonne oikein. Ei ennen sitä mandobuuta. Se olisi mennyt se olisi missannut ton mandoille ja me oltaisiin osuttu tuohon puuhun. Sanotaan näin, että metri vasemmalla ja se olisi ollut täydellinen avaus, mutta nyt me osuttiin ennen mandoa olevan puuhun ja saadaan ilman rankkuun vielä jatkaa. Kävi tuuri. Korjaa ei ihan näy, mutta se on tosi jyrkästi heti ton mandopuun jälkeen 90 astetta tuolla ja tää on siitä nyt vähän ikävä mesta kyllä. Tästä on varmaan liki mahdoton saada mitään taitettua tonne korille. Tässä on tää drop zone. Tuolla on kori pitkällä, niin heitetään sinne forefleksiä. Onks tää nyt pogibutti jo 20 metriä? Oh, ei se paljon mennyt. Vähän ylimääräinen tuplapoki ehkä siitä. Uhuh. Voi voi. Väylä 12, 170 metrinen, par 3. Koria ei näy, mutta kameraa mä näen sen kyllä. Tie on tossa koko matka oikealla auttia. Tässä on todella vähän hyviä linjoja. Tässä on tää vasen puoli, mistä mä nyt yritän alivakaalla driverilla johonkin tonne oikealle. Mä luulen, että toi toka heitto ei oo kyllä kovin paha, jos nyt vaan ei kikkaa näihin ensimmäisiin puihin. Samanlainen heitto kuin äsken, mutta vähän enemmän voi antaa hysse. Nyt on kyllä tosi pieni toi väli vaan, mihin pitää osua. Ei pysy kiekko enää kädessä. Vaikka olen mehut imetty miehestä. Nyt pitää kyllä vähän skarpata tähän loppuun, ettei lähde. Hyvin startannut kierros sivuraiteille. Ei pelata siis tuohon siniseen koriin, vaan se on tuolla paljon pidemmällä. Birdia tästä ei enää voi pelata, niin nyt varmaan sit vaan placement shot niin sanotusti. Joku hysse vaan tonne johonkin keskelle. Paljon on puita eessä, että vähän tarvii taas tuuria, mutta
Katsotaan kuinka pitkälle päästään. Näyttää ihan hyvältä. Joo, se oli tosi hyvä. Tosi hyvä. Tästä varmaan voi vielä paarin pelastaa. Hyvin saatiin metrejä tuolta. Oli jälleen kerran aivan surkea avaus. Tässä on 40 metriä korille ja ihan hyvä forelinja tuossa vasurissa. Sen kun missään. Joo, se on nostolla. Ja hyvä. Kaksi hyvää heittoa ja yksi huono, niin saatiin paari seivattua. 3-2 metriä. Nyt pitää ottaa fokus vielä loppuun. Saa hyvä tulos. Väylä 13, 186 metriä, par 4. Aika magian näköinen väylä. Tässä on koko matka autti vasemmalla, koko matka autti oikealla. Ja ei taaskaan pelata tuohon siniseen koriin, vaan tuolla pitkällä on sitten se keltainen yläpanta. Ja driverilla varmaan vaan vähän tuonne oikealle liikkuva ja sitten fadea tuonne siniselle korille, kun pääsee. Mä luulen, että se on aika sweet spotti tässä sitten kakkosheitolle. Se meni just niin kuin piti. Just niin kuin piti. Vähän ei ole tehoja heitossa hirveästi, mutta ihan hyvä lopputulos kuitenkin. Joo, siellähän se kori näkyy. Tässä on ihan suora linja. Suora linja ja nyt vaan, millä kiekolla. Joo, pikkusen antsaa tosta ja feidit korille. Näyttäisi tosi hyvältä. Tosi hyvältä. Bullseye ja nostolle. Ja pelikaveri uploadit miellyttää aina. Lämmittää sydäntä. Hyvä. Vähän siinä jo kutkuteltiin eagleä, mutta ilmeisesti tällä kanavalla ei koskaan sellaista nähdä. Vai nähdäänkö? En tiedä. Väylä 14, 69 metrin par 3. Kamera on nyt vähän pitkällä, kun tää on niin jyrkkä tää ylämäki, että vaikea kuvata. Se on tuossa oikealla, 69 metrin päässä. Tuossa on ihan selkeä linja, näyttäisi FD1:ltä hysse tuosta oikealta. Ja joka kerta, kun mä olen näin itse varma, niin mä heitän ihan ribuli. Hyvä linja. Metrin korkeampi, niin se olisi ollut korilla. Nyt se osui tuohon puuhun. Jäi vähän tehtävää. Harmi. Reilu parikymmentä vajaaksi. Ja hyvä avaus tuohon vähän korkeampi, niin oltais päästy korille. Joo, korin alle vaan. Jep. Onks me 4 väylää jäljellä? Ollaan vielä pakkasella. Ihan hyvä kierros vielä pelastettavissa. Täällä 15, 75 metrinen par 3. Kori on tuolla alla. Täällä ei näytä juurikaan vaaraa olevan missään. Ja pikku antsalla bäri tonne ja putti paikoille. Vähän olisi voinut mennä suoraan pidempään, mutta joo, johonkin ykkösringin tietämille ehkä. Vähän huono kuvattava. Te näette just korin siitä. Ette näe kyllä kiekon lentorataa, mutta kuunnellaan kidinää. Semmonen 12-13 metriä alamäkeä. Siellä on puita edessä, mitä vähän tonne hysseputti heittää tuot oikealta. Vähän leijali ohi takaa. Toivottavasti ei ole kovin paha rolli. Väylä 16, 197 metrin par 5. Jossain kori on tuolla pitkällä mäen päällä ja vasemmalla. Näyttää just siltä, että tässä kun ei pysy väylällä, niin voi jeestas mikä taistelu. Nyt kysytään jo fyysistä ja henkistä kanttia, että saadaan tää kunnialla loppuun. Pikkusen antsaa, niin se varmaan menee suoraan ihan hyvin. Vähän enemmän olisi pitänyt antaa, niin se olisi ollut hyvä.
Mä luulen, että toi ei ole mikään katastrofi toi paikka. Tuosta varmaan pystyy kyllä ihan hyvin saamaan vielä metrejä kakkosheitolla. Joo, tää vähän tuli kyllä tänne väärälle puolelle. Tästä ei nyt oo oikein mitään, mutta mä luulen, että forella pääsee pisimmälle. Sen verran pieni toi kulma tai piikkihysse. Mä luulen, että pituus on ihan sama, kummipäin mä heitä. Ihan hyvä. Joo, aika keskellä väylää kikkas sieltä vasuristien. Tuosta varmaan voi vielä pari pelaa. Siellä se kori näkyy. On muuten aika veemäinen toi koripaikka. Sinne saa jotain jäämää. Ja voi voi. Joo, nyt me heitetään fore antsa johonkin tuonne kallion alle vaan. Me ei tästä varmaan birdiä enää pelata, niin kallion alle vaan ja sitten yritetään paarilla selvitä tästä. Joo, sinnehän se meni mutkien kautta, mutta meni kuitenkin. Ei ole mikään helppo kyllä tää, toi on sen verran jyrkkä. Tästä ei saa oikein mitään muuta kuin fore antsan. Ja joo, vähän tarvitaan tuuria nyt, että se pysyy tuo päällä. Meni melkein sisään. Mut tuli hyvässä kulmas alas. Mä luulen, että se jäi tuohon kallion päälle. Tuli just sillä kallion myötäisesti. Vähän ylimääräinen bogi taas. Väylä 17, par 3, 65 metriä. Eli ei toi sininen vaan. Kori ei itse asiassa taida näkyy, mutta se on tuossa vasurilla. Se on tuossa oikealla. Ja fore. Tuolta kyllä hysselinjakin, mutta no, heitetään hysseä sittenkin. Ihan hyvä. Ja puu. Ja toi vasen reitti olisi varmaan ollut parempi. Tää on aika karun kallion päällä. En tiennyt tästä, mutta nyt varmaan vaan yritetään liuuttaa tuohon korjalle. Joo. Uhuh. Inkoon viimeinen väylä. Väylä 18, 157 metrinen, par 4. Alamäkeen ja ratakartan mukaan oikealle. Tosi kapea on toi kolo, mihin pitäisi osua. Että ei se auta, kun ampua taas driveria täysillä tuohon. Sitten katsotaan, mihin päästään. Menin ehkä heiton eteen vähän, mutta ainakin oikeaan suuntaan meni. Vaikea sanoa, millaiselle mestalle jäi, mutta uskoisin, että ihan hyvä. Vähän tää tuli ikävästi tänne väylän vasempaan reunaan. Ei pääse nyt rystylä heittämään. Joutuu tästä forella taas taiteilee. Tuu kurottaa tuot takaa. Näyttää tosi hyvältä. Olisiko jopa ihan muutamassa metrissä? Näytti vähän siitä. Vaikea hahmottaa, mutta pitäisi olla kyllä lähellä. Päivän viimeistä puttia tarjolla. Birdie putti. Matkaa 7 metriä puu edessä. Pikkusen joutuu tosta oikealta ottaa, ettei osu tuohon puuhun. No, inko paketissa. Loppuhyrinät kohta. Uhu. Semmonen kierros. Nyt on mies aivan loppu. Tää rata itsessään ei ollut mikään ihan mahdottoman fyysinen, vaikka oli vähän nousuja, mutta toi Karjan rata tuossa aamupäivään, niin se kyllä selkeästi paino siellä alle. Ja
Kaksi ihan äärettömän hienoa rataa, Karjaa ja sitten Inkoa. Jos et ole ikinä käynyt, niin suosittelen. Puitteet on kyllä aivan loistavat. Tykkäsin erittäin paljon molemmista ja ehkä näistä kahdesta, niin vaikea sanoa. Ehkä tämä Inko oli pikkusen parempi. En tiedä. Erilaisia ratoja joka tapauksessa. Hyvä. Kiitos, jos katsoitte tänne asti. Tekeminen oli vähän vaihtelevaa. Tulos on näkynyt tuossa alaruudussa varmaan. Mä en edes muista, mitä se on. Ja me lähdetään tästä tuttuun tyyliin editoimaan videoa ja me nähdään taas seuraavassa jaksossa. Se on moro.